Numero yksi. Jos on ensimmäiset kisat tulossa tai vasta aloittumassa, niin elä tee. Se on niinku tärkeä sääntö. Elä tee tää painonveto. Ei mitään järkeä, jos sä oot vielä aloittelijatasolla, niin tehdä painonveto sen takia, että sä olisit kilpailukykyisempi, koska silloin ei voi puhua kilpailukyvystä, niin kuin omalla kohdalla on tehnyt tämän virheen. Silloin kun aloitin, ei silloin ollut mitään kilpailukykyä, mutta piti silti kokeilla sitä painonvetoa. Ei ole, se vaan menetät niinku tuloksia siinä. Numero kaksi. Laadi suunnitelma sille, mitä teet tämän painonvedon osalta. Koska loppua kohen, painonveto loppuu kohen, mitä lähemmäs puntaria mennään, sä et enää ajattele järkevästi. Sinä teet tätä yksin ja tiedä mitä teet. Aina tee jonkun toisen kanssa tämä painonveto, niin kuin, joka seuraa sua. Koska tosiaan, mä tarkoitan miten et ajattele järkevästi, jos sä joudut mennä saunomaan kuumaan suihkuun, niin se vetää sen pään niin tukka, esimerkiksi tulee sellainen heikko olo ja saattaa olla niin kuin tukko. Numero 4. Puntarin jälkeen tee suunnitelma, mitä juot, mitä syöt. Ja valmistele kaikki hyvissä ajoissa. Tee kaikki tankkausjuomat, kaikki ruuatkin tee valmiiksi. Sulla on kaikki niin kuin valmiiksi sen puntarin jälkeen. Sun tarvitsee muuta kuin toteuttaa se suunnitelma ja pisäydy sitä suunnitelmassa. Se on niin kuin numero 5. Pitäydy suunnitelmassa, mitä tehdään. Kohtaan 6. Tämä on niin kuin vähän puntarin jälkeen. Juo, juo, juo. Elä, syö. Sääntöä voidaan käyttää sitä, että sun pitäisi juo niin paljon nestettä, niin kauan nestettä. Mä suosittelen suolaa ja elektrolyyttejä. Että sulla tulee niinku virtsa ja se on niinku kirkassa virtsa läpi. Ja menee ehkä noin pari tuntia puntarin jälkeen, riippuen kuinka paljon sä oot vetänyt sitä painoa. Kans, että elä syö mitään roskaa, vaan syö semmoista tuttua hiilihydraatin lähettä, kun tankkaat. 7. Tää on kans todella tärkeä, mikä unohdetaan helposti. Kirjoita kaikki ylös, mitä söit, mitä joit, miten hikoilit, miten paino kehittyy, miten tankkaisit jne. Helpottaa huomauttaa seuraavaa kertaa, kun sä teet.